Kilauta kelloa. Oi oi, tää pallukka, mitä mä liikutan, niin tääkin vaihtaa muotoa. Ui, sit tulee tommonen ihan piskulainen Miran koti. Hell yeah. Ui, okei, no niin. Okei, Ankka. Okei, selvä. Oi, mä oon kuollut. Oi. Ai, ankkoja. Miksi sä oot kuollut, lol? Okei, selvä. Ankka. Onks tää sankka? En mä edes tiedä, mikä tää on. Mä voin pistää niitä paljon. Tuleekohan tästä joku saavutus joskus? En mä tiedä. Mä haluan pistää ankkoja. Siis se ei oo edes keltainen toi nappula, että sitä vois painaa. Tietenkin se on tommonen harmaa, että sitä ei vois painaa, mutta mä pistän niitä silti. Täysillä ankkasota! Jee! Yeah! Ankkasota! Hei muuten moi kaikki kedysit, jotka katsotte videota. Tässä on uusi peli, jota minä pelaan. Katsotaan kuinka paljon tätä katsotaan, etteikö me tästä videosarjaa vai en. Mutta nyt meillä on ankkasota, että tää on tosi tärkeet. Kiitti, että ootte kattomassa tätä ankkasotaa, koska tää on tärkeet. miten sit kestää jos noin kauan? Okei sitten. Siellä kuului sitä Hong Kong ääntä. Mä mietin, että mikä se on. Honking unbelievable! Varovainen. Ankka. Okei, älä syötä sun koiran leipää ja tuu tänne, lol. Oi. No niin. Hell yeah. Mitä sitten? Oi. Kaikki mitä tässä voi tehdä asioita. Varmaan klikkailla muuallekin, mutta tosta varmaan pitää. Hup. Hui. Hii. Auki ne. Otetaan tuolta tuo ylös. Oi vitsi, se jatkuu! Nyt se on tää tyyppi. Se syö. Kun se syö, se suurenee. Ah jees. Lisää ruokaa. Oh jees. Haha. Kyllä. Varo vaan tää reikä maassa vain kasvaa. Mä rakastan näitä fysiikoita tässä. Nom. Jesta sentä. Sinne meni. Se kuoli. Rip rap. Oi. Siinä se on. Oi. Kyllä. Ankkoja. Muutama ankka. Kyllä. Varmasti, koska se lähti pois. Ai, se on level 9. Mahtavaa. Mitä ikinä tarkoittaakaan. Wow. Kevl. Ei mitään hajua, mitä se tarkoittaa. Kirjoittakaa kommentteja, jos te ette ole näin boomereja ja tiedätte, mitä tarkoittaa se. Oi, sä saat quadcopteri! Oh my god! Pesukarhu saa quadcopterin! Hell yeah! Mä voisin pistää tähän taustaa soimaan Haluaisin olla pesukarhubiisin. Uusi viikko myöhemmin. Okei. Okay. Tässä skipattiin aikamoinen määrä asioita. Oho! Siinä se on! Oi, siinä se on! Mut se on rikki. Miten? Oh, se on ihan surullinen. Ai, se rikko sen! Oi, ne oli niin hyviä ystäviä. Kato kuinka viottoma näkyy sen. Why did you do it? Mä vissin tuhosin kaiken. Hupsis. Ei kun siis en tuhonnut siis, joo. Se olikin se appi. Jaa. No varmaan kun sä oot maanalleilla ja enemmän. Oh man. I'm the victim. Siellä se on, se quadcopteri. Ihan rikki. Mitä nää tyypit on? Nää tyypit on kaikki semmosia, jotka joutu sinne koloon. Mitä tapahtui sun pojalle? Oi, my poppin boy. Oi, se on hukassa. Eli tää on se, mitä tapahtui. Eli, mikä toi on toi juttu? Kun se liikkuu sieltä, vähän lentää tollasia roskeja ulos. Selkee. Tässä pitää pienimmästä suurimpaan syödä näitä. Tänne just mahtuu tänne. Joo, kyllä sä mahdut. Tänne vaan. Nom. Joo. Ensin se. Noin, hyvä. Ja sitten se loppulaatikko. Kiitos. Ja sitten ne. Erittäin hyvä. Ja se on tuolla yläkulmassa. Se pelaa tätä applikaatiota. Tai käyttää tätä applikaatiota. Oi, kato. Pääs sisään. I'm in. Mut tuolla on toi tyyppi. Mä pistin hiiren sinne, niin se tyyppi ei uskaltanut tulla ulos ja pisti oven kiinni. Mut mitä jos mä en söis sitä? Mä koetan se pysyä sen verran piilossa, että mä en syö sitä. Oho, se heitti mut tälle puolelle. Mä en olisi vielä halunnut, mutta okei. Siellä se kattelee taas.
Tuolla noin. Musta tuntuu, että mä vahingossa syön sen kohta. Wait. Mut en mä halua syödä tota. Ei. Ei. Oi oi. Hui kauhea. Ei, ei nyt mä voiko syödä. Voi voi. Sinne meni. Rip rap. Siis miten se ajattelee, että on ihan okei? Okay? Se vaan... Kaikki nämä tavarat vaan katoo täältä oikeasta maailmasta. Tänne maanalaiseen paikkaan. Rip kaikki nämä tavarat. Joo, kyllä sä mahdut tänne. Tänne vaan. Ei vitsi, tää on aika satisfactory, että ne vaan niinku katoo tänne sisälle. Pidän tästä. Tää fysiikat on tosi kivat tässä. Mutta, mitäs sitten? Sinne se meni. Kuuma ilmapalloon, turvaan. Mä sain se syötyä. Mikä tää on? Tähän tuli tää. Vai oliks, eikö se ollut siinä? Ehkä se ei ollut siinä. Se palaa, ja nyt kun mä teen näin... Aa, mä en kyllä halua tehdä noin. Ei. Voi voi, se palaa. Se palaa. Mitä tää tarkoittaa? Ei, kun mä täytän sen kuuma ilmapallon. Ja se lähtee menee! Voi voi! Oi voi. Rip, sinne se meni. Hei hei, vaan. Oli kiva tuntee. Oi voi, sinne se menee. No, tänne vaan kaikki mahdolliset esineet ja asiat. Vitsi, tää on siisti, mitä tää vaan laajenee ja laajenee. Kohta kaikki on täällä. Kaikki mahdolliset aidat ja jutut. Ja tää vaan, ja tää kuvittelee tää pesukarhu, että tää on ihan fine. Joo, ei tässä on mitään. Siis totta kai, kaikki vaan katoo sen tekemään koloa. Kaikkien kodit ja omaisuus. Se on ihan fine. Oi voi. Great! Ai, ja tässä on tää ränkki. Niin, niin. Have a garbage day. Siis mä en oikein tiedä, niinku, tuleeks tässä niinku jotain, niinku, pitäisikö, en mä sit tiedä. Pitäisikö nyt olla jotain sellaisia, kuka tän on tehnyt juttuja, vai kuuluuko ne tähän peliin? Tää on tosi omituinen peli, mä en tiedä oikein. Mitä tässä edes tapahtuu? Mitä minä todistan tässä? Haluaisin vain yllättää pubin donatilla. Aha, selvä. Alone pub, oi voi. Rip rap. Ah niin, mistä se tietäis, totta. This story is full of holes. Ah man. Oi voi, totta. Oi voi. Wait, I mean, not true. Begin jäit. Oi voi. Aha. Eli nyt me etsitään tätä kadonnutta pikkutyyppiä. Nice. Believe it or not. Ah, käärmeitä. Okei, okay, selvä. Let's deploy a hole. Ah, yes. On aika syödä. Mitä nää ikinä onkaan? Onks nää sit sieniä? Vai mitä noi on? Oh! Käärme! Se on käärme! Wait! Mä syön käärmeet! Oi voi! Rip käärmeet! Se seuraa mua. Pitää päästä piiloon, ettei se näe mua. Se ei saa saada mua kiinni. Oh! Mitä jos mä herätän ton käärmeen? Mut sit mä en otakaan sitä. Eli sit se alkaa luikertelemaan. Mitä ne tekee, noi käärmeet, jos ne luikertelee? Käärmeet, mitä te teette? No, en mä tiedä. Niillä ei ole päätä eikä häntää niitten tekemisissä. Ne vaan työntää kiviä. Okei, no, menkäs sitten sinne. Eiku, wait, haluuks ne tulla tänne mun koloon? Musta tuntuu, että joo. En mä tiedä. Tulkaa silti. Mitäs sitten? Nyt se menee kattoon, mikä juttu? Ui, siellä on oikein iso käärme tuolla. Mitäköhän sille voi tehdä? Voikohan se jotenkin avata? Tossa on tommosia nappuloita, mutta mä en tiedä, mitä niille voisi tehdä. Ehkä kun nää kanat pääsee liikkeelle, niin sit jotain tapahtuu, voi olla. Oho, se vaan jatkuu sinne toi. Jos mä pistän ton siihen alle. Ah, no. Hoi. Hui. Oi, oi. Snake danger. Oi, voi. Ja mitä? Voi voi! Se meni vielä isommaksi toi Snake Danger. Mikä juttu tässä on? Jos mä teen näin, joo, jos mä pyöritän sitä. Ja sit se menee rikki. Ah, jees. Sitten tulee vielä isompi vaara. Okei. Okay. Ja mitä sitten? Haa, juu, hihi. Hui, huu, hihihi. Ja sitten tapahtuu mitä? Ei se mene enempää. Oi voi! Käärmeet tuli ympäri ämpäri. No, ihan hyvä vaan. Juu, hyvätkää sinne. Se on hyvä paikka. Oikein terveellistä teille. Käärmeet, älkää nyt yrittäkö työntää sitä. Ei ole hyväksi työntää tollaista. Rikoit koko paikan. Ui, mitä se teki? Se teki semmoisen pyörähdyksen. Jestas sentään. Hei hei, hei hei kaikki. Hei hei, hei hei, hei hei. Hei hei. Ja mahtuu. Vähän vaan annatte tilaa toisilleen. Ja sit kaikki loputkin.
tyypät, tulkaas tänne. Ah jees. Ja olet ainoa jäljellä. Hei hei. Haha. Hei hei. Hei hei. Great delivery. Se oli paras toimitus oikeastaan. Lempparitoimitus. Lol. Oi voi. Aivan totta. Niin mehän ratkaistiin vaan toi käärme, mutta totta. Me vaan pistettiin samaan reikään, kun toi tyyppi niiden käärmeiden kanssa. Juu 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 juu. Juu juu, he must be really cool and nice guy. Oi voi. Teleskoopilla nähtiin, no niin. Feuding again, so moved my trailer to Mint River, no niin. Kaloja kenties, vai? Kattokaa sitä, kattokaa sen naamaa. Oi voi. Oi voi. Siellä on koiru. Se koiru pomppii. Koiru, miksi olet noin koiru? Koiru, ei tuo ole oikein koirultua. Toi on nyt huonosti koirultu. Näyttää siltä, että mun pitää... Älä vaan hyppää sitten tänne. No mä otan sut sitten, kun et kerta hyppää. Hetkinen, mä oon täynnä vettä. Jos mä oon täynnä vettä, niin... Sitten nää kelluu. Ei niitten pitäis kelloa. Ne on kiviä. Miten ne voi kelluu, jos ne on kiviä? Ai, juu, se otti kaiken veden pois. Oi, olipa kivasti tehty, kiitti. Ystävällinen pikku haikaratyyppi tossa. Mun ei kannata ehkä syödä sitä siis. Aa, mun pitää syödä nämä vedet pois. Haha, eikä. Se täyttyy. Ja sit toi juone. Ja sit täältä pohjasta löytyy juttuja. Ah, parasta. Kalakin löytyi sieltä. Oi voi, ja sit otetaan roskat tosta sun ympäriltä. Oi voi, älä nyt vielä. Älä nyt vielä tule. Sieltäkin tuli kala. No, heippurei. Ja tota, musta tuntuu, että nyt on aika syödä teidän äiti. Hei hei. Sori. Oi voi. Vitsi tää musiikki. Tulee mieleen toi Goat Simulaattori näistä musiikeista. Mä kyllä tykkään ihan tosi paljon tää artstylista. Siis tällaisista mä tykkään. Sit kun on just tämmönen artstyle ja sit just tämmönen äänet ja kaikki pikku detailit, yksityiskohdat, niin tykkään. Ei ole kyse linnusta, mutta on kyse linnusta. Oh man. Oho. Mikä siellä on? Mikä siellä on? Huaa! Siellä on kettu! Ai se olikin kojotti. Oh man. Mhm, kyllä. Mhm. Jep, went the raccoon's food. Oo. Okei. Okay. Kojotit myi siis sen noille. Okei. Okay. Mutta miten sä päädyit sitten? Ai tää. Oh, sieltä se kurkkii. Teltasta ja tarkkaile. Minä tässä ihan rauhallisesti nyt otan vaan nää muutamat kivet tästä näin. Oi, kiitos. Hyvä, hyvä. Sinne vaan. Ja kaikki. Joo, se on hyvä. Ottaa ne. Toi. Ah, syttyykö se tulee, jos mä pistän sen tohon? Ah, mitä tapahtuu? Ai niin, poppareita tietenkin. Ah, koska sinne meni. Sinne meni maissia. Ah, tietenkin. Onpa nerokasta. Nyt menepä sinne nyt, että voin syödä tänne. Oi, kojotilla ei mene ihan kauhean hyvin varmaan tuolla teltan sisällä. No toi ei vielä mahdu, mutta ne aidat mahtuu näemmä. Mahtavaa. Oi vitsi tää isone. Oi vitsi. Hei hei kojotti, hei hei. Vielä otetaan toi kivi tosta. Ei, mä en saanut sitä kylttiä. Okei, ei sitten mitään. Oi se on siinä teltassa. Tykkää, jos sä tykkäsit, paina sitä ylös nappiin. Kun sä katsoit videon ja pysyt kettusena, niin...